Mello, se olisi season startti edessä. Mikä on fiilis? No hyvä fiilis, että 9 viikkoahan siinä taisi mennä yhteensä tässä toipumisjaksossa, mutta intoa täynnä, että palataan huomen kehiin ja toivottavasti pystyy auttamaan heti alusta asti joukkueet jollain tavalla. Miltä tuntuu kropassa, tarkoitan nyt tietysti tota vammaa, kaikki normaalisti sen osalta? Joo, siis kroppa voi hyvin ja kyllä tässä niinku ollaan varmasti paremmassa kunnossa. Kyllä tässä niinku ollaan luisteltu joka päivä se 60 minuuttia, niin siellä on 60 minuuttia ollut luistelua. Että kyllä mä sanoin jopa, että kyllä tässä niinku, no luistelut on ollut kovempi kuin normireenit, että kyllä siellä ollaan menty ihan perässä oli pitkällä. Millainen tuo jakso on henkisesti, kun on pitkä sivussa? No kyllähän se on varmasti siinä 3 viikon jälkeen alkaa veet ja peet lentelee tuolla mielessä, että kyllä se on sitten loppupeleissä aika puuduttavaa, kun sitä tarpeeksi kauan kestää, mutta positiivisin mieli ollaan yritetty olla ja menty eteenpäin. Sanoit, että tuntuu hyvältä ja olet paljon päässyt luistelemaan. Mitä se tavallaan tarkoittaa nyt, kun mennään ihan peleihin, niin miten pääsee rytmiin? No yritetään ainakin luistella siellä peleissä, että lähdetään siitä ensiksi liikkeelle ja sitten jos kiekko pysyisi mukana heti ensimmäisestä erästä lähtien, niin sehän olisi jo plussa ja positiivista, mutta lähdetään luistelemaan ja sitä kautta niin varmasti pääsee peliin mukaan ja tilanteisiin mukaan ja sitten se tulee sieltä, alkaa tulla itsestään, kun tarpeeksi kova mennä. Stretch ja Antinkaan nyt samassa ketjussa, mitä sä odotat teiltä huomenna? No hyvää pelaamista, että siinä hyvä kolmikko kasassa, että tunnollisia pelaajia ja tekee työtä viimeiseen asti ja siinä on helppo varmasti olla, että siinä on työtelijäs kenttä ja toivottavasti saadaan jotain aikaiseksi. Joukkueella 3 voittoa alla, nyt varmaan hyvä fiilis lähtee huomiseen matsiin. No joo, siis totta kai tärkeitä voittoja, tuolta rundilla tuli 2 kappaletta lisää ja 3 voiton putkessa, että siitä on hyvä lähteä huomenna sitten hakemaan sitä 4, on hyvä työteo. Millaisia juttuja vielä käytiin eilen ja tänään läpi? No just sitä työntekoa ja tunnetta ja yhtenäisyyttä, että mennään yhdessä siellä kentällä ja ihan noita perusasioita. Pari häkkiä huomenna numerolla 19. No toivoa aina saa. Katsotaanko joulupukki kotona huomenna. Kiitos. Kiitos.